Mä en tiedä, mitä mä voisin tehdä niin tänne mun kanavalle ja tälle. Niin te voisitte kirjoittaa kommentteihin, mitä te haluatte, että mä teen. Koska muuten mä tylsistyn ja sit mä en tee ollenkaan enää videoita. Se on jotenkin semmonen perusjuttu. Niin, kirjoittakaa kommentteihin, mitä mä voisin tehdä ja mä haluaisin ehkä eniten hevosista, koska mä rakastan hevosia. Ja sit mä oon kyllä pyytänyt mun iskältä videokameraa ja omaa tietokonetta, että mä voisin sen videokameran, ja mä voisin vaikka tehdä maideita ja näitä videokameralla, sitten mä lataan ne siihen tietokoneeseen, tietokoneen kautta YouTubeen. Ja sitten mä tekisin varmaan paljon videoitakin, niin kuin kaikkia elokuvia. Ja niin, ja mutta ei mun iskä ole sitten sen kummemmin vastannut siihen, kun että aha, okei. Aika tylsiä tollasia juttuja. Niin katsotaan sitten, mitä mä voin tehdä näitten mun videoitten kanssa. Moi.